Risto! Tällä kertaa kävi näin. Soittaa me pidä yksin pilä. Kyllä halamilla. Marianne. Moikka. Pidät mulla pystyssä. Meidänkin puolesta lihaa tuolla ulkomaailmassa. Kebappi Ranskaan todattua. Ollaan oikeesti varmaan. Adios. Tuli huuliherppäksi niin huuliherppäksi. Jännitys. Otit vielä oikein laukku. Minten laukku lähtee. Puhumme pelkkää hyvää. 10, 9, Pitäisikö heittää yhteen? 8, 7, Ei siis. Tällainen kiire. 4, Ja Tampere. 1, Se oli lihaa. 0. Moido, moikka! Sitten perään. Ole! Nyt meni jo toinen lasi. Looking like a true survivor. Feeling like a little kid. I'm still standing. Mulla oikeesti laukeessa huuliherppeessä jännityksestä. Ihana Minna! Mulla oikeesti huuliherppeessä. Hieno homma. Ei. Hyviä äijiä ei pois laiteta, kyllä. Ottakaa huolta. Soppuuko se herpes? Joo. Hei, tarvitsetko Näin. semmonen herpeslaastari? Joo, siis ihan tälleen. Siis jännityksestä. Joo. Ei nyt pitää. Oikeesti hyvä, että tuu painavat pitää. I'm still standing strong. Kauasta tää pitää auttaa se. Ei mulla ollut mitään fiiliksiä ennen tota juttua. Onks jollain Kyllä niinku oikeesti leikki? jengi huomaa, että kuka täällä niinku... Tuolista. No joo. Mut siis nyt mä oon kyllä oikeesti tyytyväinen. En ois ollut vielä tällä viikolla niinku siis silleen todellakaan. Voin vittu sanoa, että ollaan kuin lottovoittajalla saa. Siis joo. Ei mitään. Kyllä ihmiset huomaa tuolla yleisössä näköjään, että kuka on niinku oikeesti... Niin näkee. Kyllä. Enemmän kuin täällä. Täällä ei näekään sit kaikista. Niin no joo, ei. Ei kyllä se on siis, kun mä oon tämä 24 koko ajan siis käynnissä. En voi väittää, että vituttais pätkääkään. Mä luulen, että siinä on meilläkin ollut paljon osuutta, koska me ollaan tosi paljon niinku jotenkin. Mulla on. Joo, on semmoista. Saaks tää maailman herpes? En tiedä, mut se miten se käyttäisi... Tervetuloa takas ulkomaailmaan. Joo, oli aikakin. Mikä meni pieleen? Joo. Saatan meikäisellä pikkusen vaikeuksia saada toimeen tommosten diivamaisten ihmisten kanssa, mutta... No, mitä sä nyt tehdä ensimmäisenä, kun pääset vapauteen? Niin kuin tossa varmaan, kun jotka on seurannut tätä hommaa, niin sieltähän ensimmäiset lähdetään pikku kiinalaiseen Tampereessa saamaan kunnon kiinalainen ateria ja siitä sitten vatsa vähän sulaa tehkoon ja sen jälkeen mennään ostamaan Hervannasta Hevalilta noin kunnon semmonen kebab ranskalaiset ja siihen kylkeen lihaisa pizza. Lihaa. Ja sen jälkeen juo turvata. Okei, se kuulostaa hyvältä, mutta nyt sä näet kuitenkin, että millä perusteilla asukkaat nimesivät sua.
Sanotaan näin, että Täällä sä näet itse. Mä oon niin varma, että tuolla ulkomaailmassa, jos me oltais, niin se ihminen haukkuis mua ja mun seksuaalisuutta niin pahasti. Ihan yleisesti toi, että jotenkin on niin vastarannan kiiski joka suhteessa. Mun mielestä se ei päästä niinku ihmisten lähelle. Ja sitten kun sen kanssa yrittää jutellakin jotakin, niin se on ihan sama kuin mä puhuisin niinku tuolle seinälle. Sen käytöksessä ja sen ulkonäössä on sellaisia asioita, mitkä vähän mua ärsyttää ja mä en ole vieläkään niinku silleen tutustunut siihen. Risto on vähän semmonen liipevä, semmonen... Ei niinku... Rikkoo sitä hyvää henkeä, mikä talossa on, koska hän on aika monessa asiassa vähän niin kuin vastarannan kiiski. En nyt tiedä, mikä tämä oli tämä Harlin ja Sherilyn homma, mutta niin minä nyt en olisi lähtenyt, että ainakaan mielessä on kuvitella, että mä olisin alkanut Sherilyn kanssa mitään tekemään. No, allekirjoitatko näitä, mitä tuolta tuli? no hankalahan näitä on sillä, että sanoo, että Maria sanoi tuossa hyvin, että on todella vaikea lähestyä, että mulla on semmoinen jäämuuri ympärillä, minkä läpi on tosi vaikea päästä meikäläistä sitten tutustumaan. Ja sitten no vastaran kiiski, eli tästä tullaan taas tähän, että meikäisellä on meikäisen kulttuuri ja puhutaan rockikulttuurista ja siinä puhutaan täysin erilaisista asioista, kun puhutaan vaikka näistä vasenkätisesti seksuaalisesti suuntautuneista henkilöistä ja muista vastaavista diivoiluista, joita Helsingissä jotenkin hyvin tunnetaan. Sä, Risto, kerroit muille asukkaille olevasi kovasti tunnettu kaveri täällä ulkomaailmassa. Mun täytyy pyytää anteeksi, mutta mä en oikeasti tiennyt, kuka sä oot. Pitäisikö mun tietää? Mistä mun pitäisi tuntea sut? Mä seuraan aika paljon ja tunnen aika paljon tältä alalta ihmisiä. Mä en sua tiedä, niin onks mä nyt jäänyt jostain hirveän suuresta paitsi? Ei olekaan missään yhtään mitään. Mut mistä meidän pitäisi sut tuntea? 7 päivää lehdestä esimerkiksi. Mitä sä oot 7 päivää lehdessä tehnyt? Poseerannut pari kertaa siellä pelkät kalsarit jalassa. Ja tääkö on sun mielestä nyt semmonen, että tää tekee susta koko kansan julkiksi, että sä poseeraat. Siellä poseeraa aika paljon tyttöjä ja poikia kaikennäköisissä lehdissä. Se on ihan totta. Mutta sä myöskin kerroit, että sua inhottaa se, että kun sun perässä juostaa tuolla ja sä joudut vetää pipo niskaan ja sä et halua, että ihmiset tulee juttelemaan ja sua ahdistaa sen, niin haluatko sä nyt lähettää sun kaikille faneille terveistä, että kenenkään ei kannata lähestyä sua, koska sua ottaa se niin paljon aivoa? No, ei kannata tulla sillä asenteella, että mikä sä oot niin olevina tällä, että kannattaa ensin tulla sanomaan vaikka, että moi. Mitä kuuluu? Mitäs tapahtui Sherilyn kanssa siellä sviitissä? Ei yhtään mitään. Oliko teillä seksiä? Ei ollut. Ei teillä ei ollut seksiä? Ei. No joo, sit mulla on kyllä ihan väärät käsitykset. Te juttelitte? Kyllä. No, kukin tietää sitten, että mitä juttelu. Mä en ole ennen tajunnut tollaista tapaa jutella, mutta ei se mitään. Ihastuit se Sherilyn? En missään kohtaa. Paljonko sä välitit sit Harrin tunteista? No, ensinnäkin mä yritin sanoa viestiä jo siellä uimalta siinä kohtaa, kun Sherilyn rupesi käyttäytymään hieman lähestyvästi, niin viestiä Harrille, sanoinkin kerran Harrille, että jos mielit yhtään niin sellistä, niin kannattaisi nyt tarttua tähän juttuun, että ja niin kuin viedä se pois tuosta mun kimpustani. Ja työn se heitinkin sen pari kertaa työni pois siitä. Joo, siltä se näytti. Nyt sä näet kuitenkin parhaita hetkiä talosta. Mitä sulla oli siellä? Sulla ei mikrofoni edes mukana täällä. Ei tota ihan hirveän hyvä toi lihavalikoima sinänsä on, mutta... Se oli hyvä nää. Ja toivon. No et sä sit ottanut kanaa. Siis kun... mä nyt siis mä niinku ajattelin, että jengi vielä on tuolla pitkään stuipailemassa, mutta mä tein niitä ja sit näkin tähän väliin, kun mä en niinku... Risto. No niin, poika.